Let me show you how to make tanghulu in 5 minutes. So this version of tanghulu tastes just like the original, but instead of the stove, we're using... Näitä hedelmiä lasissa ja vieläkin mikrossa mä oon odottanut. Nyt tehdään nää munkaa. Kissakin tulee mukaan. Meillä ei ole kotona mitään muuta paitsi näitä mandariineja, niin nyt me käytetään näitä. Musta tuntuu, että meille riittää noin 4 tällaista keskikokoista mandariinia. Mulla menee nyt hetki, kun mä kuorin nää, mutta teillä menee tasan 1 sekunti. No niin, mä sain nää nyt kuorittua ja nyt tehdään se sokeriseos. Siihen seokseen me tarvitaan kulho, sokeria ja vettä. Lisätään nyt pari lusikallista sokeria. Noin. Vielä pari lisää. Kaidetaan vähän vettä. Ja sekoitetaan. Ja tää seos mikro minuutiksi. Sen ajan kun sokeri on mikrossa, me valmistetaan kulhollinen, missä on kylmää vettä. Tähkä saa riittää. Meidän sokeri on valmis! Ui jumala, kattokaa tätä. Sitten me tarvitaan tällaisia puutikkuja. Ja laitetaan meidän hedelmät näihin tikkuihin. Sitten sokerikylpy ja kylmään veteen. Ja näin vielä tälleen monta kertaa. Mä en siis kommentoi nyt tähän. Miten mä sanon? Part 2 tulee seuraavassa videossa.